Läks päälle. Oota mä heidän kohta ton takin tähän vielä. Ei haittaa vaikka vähän sitä jotain sitten. Filmaa sitten. Jään kun sataa. Ei kai. Sataaks täällä jotain? Tää on vaan rakeita. Maks kato tonne Ei nosturin tuu vielä. Niin. Ai. Välähti jossain Ei, sen. Maks kato sinne nosturin suun. Okei. Välähti kerran. Ja kuuluukin jo. Toi on ihan ok jyrähdys. Johan jyräjä. Yksi on sitten 5 metrin päässä. Niin, nyt ei ne kamerat menee muuhun. Se on nyt niinku On kuvaus on päällä. Mä näin. videokuvaa vai? Nyt on Joo, sitä mä niinku taas meinasin. Nyt on 5 en mä metrin muuten päässä, kun mä laskin 5. mun pitäisi tehdä jotain ihmeellisiä, kato ton kameran kanssa. Tässä säätänyt valotuksia sun muuta ja se on semmoista ihme räpsiä, missä melkein sarjakuvauksella saa parhaiten. Ei niitä tavallisella kameralla saa niin helppo. Yöllä saa paljon helpommin, kato, kun voi aika valottaa vaikka kuinka ja pitkään. Niin juu. Joo, on paljon parempi, paitsi silloin kun yöllä on valossa. Silloin on huono nähdä salamuuta. Olisiko hyvin mainittu? Kyllä sieltä vähän rupee näköjään vettäkin tulla. Olis mä Maks koskaan sanoa, että sä oot hölö? Oot. Saahan sitä nyt olla vielä. Saa. Ai, Eikä sorry. suoraan tullut selkään, ei Sorry. missään nimessä ei tullut. Niin. Ajattelin, että Mä ajattelin, tää on hyvä idea, mä vähän heitän tuota vettä niskaan. Otan suurimmat tosta päältä pois. No yksi välähdys tuli jopa kameralle, tää on tosi upea. Noniin, rupees nyt sitten. Kunhan ei olis vaan heti sateenvarjo edessä. Vai on? No niin, En mä tiedä, mä näet tossa. Hei pikkumies, Maks, haittaako yhtä, jos pikkasen meet sinne päin, kato, kun se voi osua tuohon kameraan tänne. eteen. On varmaan ehkä osunutkin. siinä on hyvä. Niin. Ei millään pahalla, mutta jos sattuu tulee jotain hienoa kato, niin se ei ole kiva, jos sulla on sateenvarjo siinä edessä. Kun mäkin alkan paljon kato sille, mä kuvaan just tämmösiä niinku ihan vaan videolla ja sitten otan sitä ruutukaapausta. Niin vähän niinku sama kuin stilkuva. Nyt rojautus nyt lisää jotain sieltä. Ei tää oo kiva olla releet valmiina täällä, kun mitään ei tapahdu. Muuta kuin rankkaa vesisadetta. Mikä tääkö on vielä niin rankkaa. Ai niin muista. Muistatko sä, kun sä sanoit, että ei lähetä ennen sitä, mä näen ton salama. Niin? Niin missä me ei nyt lähetä? Ihan niin se ei lähdetä ennen kuin mä oon nähnyt. Niin. Niinhän sen pitää olla. No, Jos kerran ollaan jotain tullut kattoon, niin sitten ei lähetä ennen kuin se tulee. Varmaan kohta mennä nukkumaan. Niin joo, kellokin rupeaa varmaan ole vähän jo jotain. Semmoista pienten poikien nukkumaan menoa. Että... Jos nyt yksi välähdys vielä Niin. nähtäis. Iske tuohon saatanan nosturin tuossa edessä, kiitos. Se olisi ihan niinku, tee sellainen. Olisiko mitenkään mahdollista? No siis se siirtyy vähän nosturi, niin näkis vähän paremmin. Jos se olisi robotti, niin sillä olisi jalat, niin se käveli. No nyt! No niin. Näetkö sä Maks? No niin, nyt tuli. Se on näköjään tuolla päin on vähän enemmän nyt. Tää on hienoa, tää on hienoa. Tää on upeeta. Lisää. Lisää! Niin, eiks niin? No jänskättääkö? Ei. Jänskättää. Lähetään nyt sitä. Jänskättääkö kuitenkin vai? Ei. Ei tarvi jänskättää. Haluatko sä lähteä nyt ihan varmasti? Haluanko haluan jääkylmä? Ai niin, no joo. No nyt sulta lähtee sateen suoj. Niin, multa lähtee sana. En mäkään tähän kauaksi aikaa jää kyllä enää. Ei silleen hätää. Kai se on Ei tässä pakko nyt lähteä, kun Tule- teräs niin. vapaaehtoisesti. Olisiko meidän kyydillä? Mihin päin tuolta menossa? Pohjoisten suuntaan me No lähdemme. mä pääsin tuohon Parolan tielle sitten. Pääsit. Helposti. Nyt kun saatiin tuon välähdyksen Ei muuta kuin pistä kamat kamat kasaan. Kamat kasaan. Anteeksi kaikille myrskypongarin ystävilleni. Minä en jää tänne sateeseen seisomaan ilman sateenvarjoa, enkä myöskään kuvaamaan näitä teille. Minä lähden.